Aika ohto. Mikä ihme takia tuli vain yksi, niin mä en tiedä. Nauttaa tästä hetkestä. Tää näyttää, että tää on niinku luettavissa. Kuka toi jo? Omistuskirjoitukset. Mun vaimo ei edes tiennyt, että mä omistin niitä kirjat sille. Se oli lievästi yllättynyt, kun se luki niitä P. Missä täällä? Ui. Ei oo vielä tullut yhtään. Alus kato tyrsytetään. Mun piirtää. Tästä saa sitten, jos on yliopiston kirjastolla joku semmonen Springerin kanssa sopimus, niin joka sitten voi semmosen My Copy-versio, joka on pehmeä kantilla mustalla. Ai. Hei. Tää näyttää hyvin. Joo, mä valitsin tietoisesti tän, että mä teen footnoteja noin referenssi. Joo. Mulla on joka luvun lopussa erikseen niin referenssi, ja sitten koko kirjan lopussa on vielä bibliografia. Wow. Kuka ei ole tämmöstä tehnyt, kato ennen. Timeline of Key Technological Additions to Domestic Digital Photography. Milloin on tullut digikamerat, milloin on tullut printerit, skannerit, social networkit, photosharing-saitit. Joo, joku on laittanut ne aika. Se täytyy olla pilvi! Ja se oli ympyrä. Sitten mä sain kiinnittää jättä Peter Susi, joka tän on tehnyt. Mä vaihan senkaan e-mailia. Mitä se oli 87, se oli Kodakilla siellä jossain just. Tuolla Electronic Photography Division, ne heitti näitä videoita. Se oli niin kuulosti just niinku Nokialta. Et siellä kun Middle Management torppas niitä videoita aina. Sanomaan, että mullahan tää kirjalla on jo Facebook-sivuilla. Tätä juhlitaan sitten 30. päivä erikseen. Aika helposti lähestyttävä. Joo. Ai, nyt mä menen lukea tätä pressiä. Kato kirja.